Herralle kiitos. Saimme tällainen bengalo. Olemme täällä nyt Ansiraraka, missä me evankeliumi tänään. On aivan mahtava omistaja. Hintan hotellihuoneessa on normaalisti 3 euroa ja hän tekee meille puoli hinta €50. Mä oon niin kiitollinen, koska mä rukoilin. Tää on nyt mun huoneessa. Tää on lähes samanlainen kaikkia. Ja mä sanon kyllä, että Herra, tee jotakin. Meitä on 20 ihmistä. On aika vaikea maksaa. No 3 euroa ei maailman loppu, mutta silti on tosi mahtavaa. Me saamme 6 huoneen samanlainen. 6 huoneita ja tosi mahtava. Halleluja.